Se kettu. Usumi ja tervepä terve katsojat, se on taas se kettu täällä. Mä haluaisin nyt kertoa teille mahdollisimman nopeasti, mitä käytännössä tarkoittaa suorittaa varusmiespalvelus varusmiessoittokunnassa. Varusmiessoittokuntahan sijaitsee panssariprikaatissa Hämeenlinnassa. Se on erikoisjoukko, joten sen palvelus eroo aika tavalla normi perusyksiköstä. Ensinnäkin varusmiessoittokuntaan ei voida määrätä. Sinne pitää hakea itse erikseen. Mut siitä vähän lisää hetken päästä. Toiseksi, toisin kuin muissa yksiköissä, varusmiessoittokunnassa palvelus alkaa ainoastaan tammikuussa. Meillä on vain yksi saapumiserä per vuosi, ja palvelus kestää 9 kuukautta, useimmilla koko vuoden. Palvelus alkaa niin sanotulla P-kaudella, eli peruskoulutuskaudella. Se kestää 7-8 viikkoa, ja sen aikana opetetaan sotilaan perustaidot. Eli ollaan oppitunneilla, mennään ampumaradalle ampumaan rynnäkkökivääreillä, mennään metsään pystyttämään telttoja ja muuta mukavaa. Metsäpäiviä meillä oli 15 kappaletta, mutta se voi vaihdella vuosittain. P-kauden päätteeksi kaikki ylennetään alokkaista perusjääkäreiksi niin sanotussa sotilasvalassa. Ja sen jälkeen kesällä on vielä mahdollisuus ylätä korporaaliksi, jos suorittaa palvelustaan nohevasti. Ja no, varusmiessoittokunnassa suoritetaan palvelustaan nohevasti aika usein. Jääkäreinä helmikuun viimeisellä viikolla kaikki jatkaa palvelustaan E-kaudelle, eli erikoiskoulutuskaudella. Varusmiessoittokunnassa erikoiskoulutuskausi tarkoittaa käytännössä samaa päiväohjelmaa seuraavat 7 kuukautta. Herätään, mennään aamupalalle, soitetaan, mennään lounalle, soitetaan, mennään päivällisellä. Ja 6:00 alkaa omatoiminen harjoitus ja usein pääsee myös iltavapaille. Ja tämä siis pois lukien teknikot ja mediatiimiläiset, joiden päiväohjelma vaihtuu ihan päivittäin riippuen siitä, mitä konsertteja on tulossa. Ja lisäksi lähes joka aamu on kivääriryhmän harjoitukset. Eli teknikot, media, molemmat bändit ja jousiorkesteri. Eli käytännössä kaikki paitsi konserttisoittokunta treenailee kromikiväärien heittelemistä. Myöskin jos jollain kokoonpanolla on keikkaa, niin päivä rakentuu sen ympärille. Eli harjoitukset pidetään joko kasarmilla tai siellä keikkapaikalla, riippuen tietenkin kuinka kauan sinne kestää mennä bussilla ja koska se konsertti on illalla. Ruuat syödään milloin missäkin välissä ja milloin missäkin paikassa. On sitten lounas- tai päivällisbussit tai käydään lähimmässä mukessa. Aika monta mukea on vuoden aikana tultu korkattua. Yleensä keikkapäivänä päivä loppuu illalla, joskus kello 10, mutta on pari kertaa käynyt niin, että vasta joskus aamu 4:00 ollaan päästy nukkumaan, että joskus ne saattaa venähtää. Lentokone. E-kauden aikana esitetään suurin osa vuoden esiintymisistä. Jokaisella kokoonpanolla on lukuisia kiertueita, milloin missäkin päin Suomea. Kokoonpanot toimii siis itsenäisesti, eli usealla kokoonpanolla voi olla samaan aikaan keikkaa eri puolella Suomea. Sitten vielä lisäksi, riippuen vähän vuodesta, saatetaan mennä ulkomaille johonkin tattoon tapahtumaan esittämään marssishow. Sitten alkaakin syssy jo häämöttää. 9 kuukautta tulee täyteen ja suurimmalla osalla on edessään AUK eli aliupseerikurssi. Aliupseerikurssi on jaettu 2 osaan, AUK 1 ja AUK 2, ja ne on dramaattisesti erilaiset. AUK 1 aikana palataan takaisin sotilaan taitojen kehittämiseen. 29 päivää, josta 17 ollaan metässä. Tehdään käytännössä samoja juttuja kuin P-kaudella, mutta nyt ei tehdä johdettavia, vaan ryhmän johtajia. Ja sitten alkaakin kaikella viimeinen rutistus, eli AUK 2. Sanon lähes kaikella, koska tässä vaiheessa pari nohevinta sotilasta saattaa lähettää rukkiin, eli reserviupseerikouluun. Varusmiessoittokunnassa paikoista yleensä kilpaillaan, koska vaan muutama pääsee sinne Haminan tuuliin tetsaamaan. Ja niitä, jotka pääsee sinne, ei todellakaan paina 383. AUK 2 on hieman samanlainen kuin E-kausi, paitsi että soittamisen lisäksi on myös ihan musiikillista opetusta. Myöskin kaikki keikat, niiden järjestäminen, mainostaminen, esitysten treenaaminen ja esittäminen on kaikki meidän varusmiesten vastuulla. Henkilökunta käytännössä vaan neuvoo ja arvioi. Ja sitten onkin aika jättää hyvästi. Hyvästit varusmiessoittokunnassa jätetään joulukuussa, vähän ennen jouluaattoa. Viimeisetkin varusmiehet kotiutuu ja antaa tilaa tammikuussa tuleville uusille varusmiessoittajille. Tämä tarkoittaa, että uusilla alikersanteilla ei ole niin sanottua johtajakautta heti AUKin perään niin kuin perusyksiköissä. Tosi siinä vaiheessa se olisikin täysin turhaa, koska ollaan jo 10 kuukautta pidetty yksikköä pystyssä ja johdettu toisiamme anyway. Jos sua itseasiassa kiinnostaa tulla varusmiessoittokuntaan, niin tuossa alla on linkkejä, mistä löytyy vähän lisää tietoa ja se hakulomake. Hakuhan tapahtuu siis niin, että 18-vuotiaana kutsunnoissa sut määrätään jonnekin satunnaiseen paikkaan jossain päin Suomea. Ja sen jälkeen erikseen itse menet hakemaan varusmiessoittokuntaa. Varusmiessoittokuntaan haetaan aina edellisenä vuonna ennen vuoden loppua. Eli jos hakemuksen lähettää 2019, hakukoe pidetään huhtikuussa 2020 ja palvelus alkaa päässeelle
tammikuussa 2021. Ja tulokset tulee siis postissa toukokuun loppupuolella. Eli jos haluat parhaaseen palvelukseen mikä on, niin pitää olla heti kutsuntojen jälkeen hereillä ja lähettämässä sitä hakemusta. Ja siinä onkin oikeastaan kaikki mitä mä haluan tästä aiheesta sanoa. Ei kun vaan onnea kaikille kiinnostuneille sinne hakukokeisiin ja se on sitten moro!